Pitäskö mä mietin? Viime vuonna me panostettiin yhdessä. Se koira tuli sieltä lahjasekin täältä tuolta. Se taisi jäädä kuuma linja taas meidän hoidettavaksi. Pukki minun mielestä lähti jo tuolta. Joo. Eli aloitellaan Valmet-Marttojen kuuma linja. Tässä ne soitetaan vielä sille joulupukille ja kysytään vähän näitä vinkkejä, että miten. Mutta niin. Paljon on soittajia jonossa, että joo. Pitää vissiin vähän niin kuin käärii hihat ja niin. Alkaa hommia. Täällä on joulupukki tuossa kohti etelää Kemijärven takana ja tuossa on vähän riitteessä tuo Lahden poukama. Joo. Pitää vähän oikasta siitä ja vähän lähdettiin jo tulemaan sinne etelään, kun siellä on lumet väissä, että täytyy varmaan tonne Saarijärvelle taikka sitten sinne Pohjanmaalle sitten tämä kelkka jättää, jos lumet loppuu. Jos ei se Pekka Pouta anna sinne etelähän luutta. Niin just, no sitä me tässä mietittiinkin, että onko porolla ja kelkalla vai Valmetilla joulupukki liikkeelle päässyt, mutta sä varmaan pystyt sitten vaihtaa kulkuneuvoa. No, jos minä olen sen verran saanut tietoa, että jos tämä nyt poromatka oli alkuunsa, nyt ollaan kelkassa, niin Valmet Martat auttavat sitten jo kohta heti Kuhmalahden pohjan jälkeen eteenpäin, että tämä on hyvin tervetullutta viestiä. Tontut toivat tämmöistä viestiä sieltä päin. Joo. Hei, mites, onko sulla hirveästi niitä lahjoja? Miltä näyttää nyt tää kiltteystilanne tänä vuonna? No, nythän näyttäisi olevan, että no, on tämä nuorempi väkikin on noin hyvin odottavaisella mielellä. Ja sitten noin, siinäpä se olikin kysymys, kun tontut tekivät siellä korvatunturilla niitä suksia, vanhanmallisia, yksipuisia suksia, mutta että koitetaan nyt sitten katsoa, että saadaanko niitä nuorten sitten siellä etelämässä sitten se lumissa, että se sukset olisi toiminnassa, että noin jälkipakettina sitten voidaan kyllä vähän niin kuin sieltä tammikuullakin sitten lähettää, että noin, mutta nyt ollaan semmoisessa hyvin rospuutteessa, että kuinka tässä käy, mutta kaikkihan tontut, joulupukki yrittää saada valmiiksi ja toimittaa ne. Mahdoton määrä kirjeitä ollut ja sitten tämä on yksi ollut, kun on tietokoneella tulee sitä Facebookia, niin paljon on tullut toivomuksia ja tietoa, ja, mutta parhaamme yritetään. Joo, mietittiin vaan sitä, että jos me tullaan auttamaan sitten sen kuorman kanssa, että miten, otetaanko me 20-vuotiaat vai pitääkö lainata vähän isompaa raktoria sitten apuun? No. Kyllä Valmet 20 Tourua tehdas, niin sehän oli niin sitkeä, että noin harjaköyden kanssa, sovittaisiko näin? Joo. Et onko sulla vielä jotain vinkkejä tai terveisiä, että ja miten meidän tulisi toimia tässä nyt vielä jatkoa ajatellen, että saataisiin tämä kuuma linja sitten vedettyä hyvin? Sehän olisi vallan kovasti, että noin muistaa nukkua aina sitten noin 4 tunnin välein 15 minuuttia, niin jaksaa sen koko vuorokauden sitten valvoa ja toimii. Joo. No me tehdään silleen Valmet-Marttojenkin kanssa, että jos nämä puhelut pitkittyy, jos on hirveän pitkiä toiveita vielä joulupukille. Mutta ootko sä kuulolla nyt sitten? Sä, pystytkö sä sen Facebookin kautta kuuntelee tai YouTuben kautta kuuntelee tätä meidän kuumaa linjaa sitten siellä, vaikka ootkin kiireinen tänään? No, pyritään ja tontit auttaa. Kun tämä Facebook on vähän semmoinen vähän kankee minulle vielä, joo, mutta ne kyllä auttaa sitten suomentaan. No niin, hyvä juttu. No. Joo. No mut hei, turvallista matkaa ja viehän terveisiä kaikille kilteille. Kilteille no, meiltä Valmet-Marttu. Mä vielä lähetellä terveisiä sieltä sitten matkalta, että me olemme edellä menossa. No niin, hyvä juttu. Hyvä. Joo. No niin, mutta turvallista matkaa ja palataan. Hei. No niin, hei hei. Mä otin vähän kahvia, mä ajattelin, että tänne päiväunet nyt väliin, vaikka pukki nyt on viisas, mutta en mä tiedä, onko se nyt ihan tässä kuumassa linjassa kumminkaan. Laitoin sullekin kahvia, jos tarvit vähän virkistystä. Aa, no kiitos. Mutta tässä ei ole maitoa. No, se oli loppu. Okei. Okay. No, onko sulla maitoa? No, mulle riitti just. Okei. <Okay. laughs> No, mutta itse asiassa seuraavaksi puhelu pitäisi tulla. Täällä on
lehmä Piika näyttäisi, että on tuossa niinku jonossa niinku seuraavaa puhelua. Mm. Että voisihan siltä tietysti sitten kysästä, että onko, miten, onko siellä lehmät kunnolla lypsenyt. Mm. Joo. No otetaanko puhelu? Joo. Okay. No täällä on valmiit Martat. No hyvää päivää. No hyvää päivää. Mitäs siellä on jouluaatto lähtenyt käyntiin? No hyvinhän se on lähtenyt. Puuro on suotu ja kovasti on vatta pullollansa. Pitäis tuossa nyt suunnitella pukin kanssa vähän retkeä. Okei. Okay. Tiedän vielä, mikä päästä ollaan tästä väärällänsä. Se on sinne, mikä se Petterin nenä näyttää. No niinhän onkin. No mitäs hei, sulla oli kesällä aika usein ne lehmän länget mukana. Niin on... Ei ne ollut mikään lehmän länget. Mitkä ne oli? No se oli ne pusukoukku. Et mitte kanssa mitään ymmärrä. Aivan pus... No ei me... Kun me ei olla näitä vielä kokeiltu, testattu itse. Mut mikä se tulos oli? Et montako sait haavia niillä pusukoukuilla? No kyllä nyt jäi kyllä vähän sato heikolle, kun se ambulanssi tuli sitten siihen häiriköimään. Ja sitten se poikakin... Oli siinä niin elvytystilassa, että kyllä nyt vähän heikolle jäi. Okei, no mutta ensi vuosi on sitten aikaa taas. Niin joo, katsotaan nyt mitä sitä sitten ensi vuonna, ei voi tietää. Niin kyllä. Nyt tuli vaan semmoinen mieleen tässä, kun ollaan täällä nyt Valmet Marttojen kanssa kokoonnuttu ja me ollaan kahvilla, mutta maito on loppunut kesken, että mitenkä onks niin kuin mikä on tilanne yleensäkin näissä lypsyhommissa, että onko sitä maitoa riittävästi vielä? No mä en nyt tiedä, kun Lissu on kyllä nyt vähän niin kuin ummessa. Ah, okei. Okay. Se otti nuoremmat huusi jo siinä kesällä. Ei se nyt kyllä hirveästi kyllä oli ottanut opikseen viime vuodesta, että kun se joka välissä oli huutamassa, että kun ei ole maitoa ja ei ole voita ja kermakin on vähissä ja... Ja nyt sitten nyt on lypsetty sitten niin kovaan tahtiin, että nyt on ummessa. Joo joo, no sillä se siitä se sitten johtuu, että täällä vanhalla savotanlaista maitoista ei ollut enää riittävästi. Niin kuin meikäläisen kahvikuppi. Joo. Mitä eikö teillä ole siellä päin lehmiä sitten niin kuin lypsyssä? No mä en oikeastaan, ei taida olla. Mä en hirveästi, kun mä oon sieltä Heinolasta, niin mä en kauheasti tiedä, mutta täällä ei ainakaan ole. Lissi. Ei hätää, miepä maitoa tulemaan. No hyvä. Mitäs Lissu viettää nyt sitten joulun? Elikkä Lissu, kerrotko vielä, kuka Lissu on, niin kerrotko vielä? Lissu on se minun rakas, se ottaa ja kärrää mua Essun takas ja se ottaa ja se viettää joulunsa pystuussa. Kyllä minä käyn sille apetta aina välillä antamassa, mutta ei ole nyt vikuroinut, että sekin on rauhallisella päällä. Mä en oikein tiedä, että mahtoiko ne särkylääkkeet sitten mennä sinne Lissulle vai menikö ne mulle, mutta hyvin on rauhallinen. Niin just. Mut joo, haluatko vielä lähettää kuuman linjan katsojille terveisiä jotakin tässä? Ja sit me otetaan varmaan seuraava puhelu vastaan, kun täällä on vähän jonoa vielä. Niin... Ei voi ei. No mitäs tässä ei mitään muuta kuin koittaa käynyt ainakin vähän aikaa olla vielä kilttiä, että vielä on vaikutusvaltaa tuohon pukkiin. Tontut voi kyllä olla vähän hittaamalla ja niilläkin on varmaan ruuhkaa, mutta yrittäkää edes. Hyvä. Hei, kiitos näistä terveisistä ja ihanaa ja lämmintä joulua lehmä Pialle ja Lissulle. Kiitos paljon. No niin. Moi. Joo, no kyllähän tää ihan kuumanakin menee tää kahvi, ei varmaan nyt Lissu kerkee maito lähettää tänne. Kato, mä sain askareltua näin hienon kortin. Vau, wow, sä kirjoititkin sinne jo. Joo. Vau, wow, no niin. Kelle se tulee? En nyt tiedä. Se on hirveästi sydämiä kaikki. Tää on joku Valmet Martalle joku sulhanen juttu. Joo. Kiitos, mä löysin noin äsken jo. Joo. Näitä laitetaan tähän. Sehän menee sen tekstin päälle nyt. No. Otetaan täältä uusi ja laitetaan vaan näitä. Niin. Joo, kyllä sä oot kätevä, Martta. Koristelee. Ja askartelee. No niin, meillä on nyt puhelimessa täällä Suurjämsän moottorilupin puheenjohtaja Pekka Kolu. Oikein hyvää joulua. Kiitos samoin.
Kiitos samoin. Mites siellä on jouluaatto mennyt? No, mitäs tässä on tää perinteitä kunnioittaa. Viime hetken juttuja vielä tekemättä, mutta ne tehdään sitten kun niin aika on. Että... No niin joo, aivan. Sä olit sähkömies ammatilta, niin vieläks tarvii jotain jouluvaloja vedellä johonkin taloihin vai joks sä ollut kotona joulunvietossa? No toivottavasti ne on vedetty, että ei tarvi lähteä, mutta eihän sitä koskaan tiedä. No mites sä oot Surjamsan moottorilupin puheenjohtaja, niin minkälainen vuosi moottorilupilla on ollut? No se on ollut sanotaan minusta hyvä vuosi, että on oltu monessa tapahtumassa mukana ja esillä ja saatu jotain näkyvääkin aikaa ja sanotaan, kerholaiset on ollut aktiivisia, että ei mulla niinku mitään moitteen sijaa siitä, että hyvin on mennyt. Kyllä. No mites, onks teille jo joulupukki käynyt vai vieläks sitä ootellaan? Ei meille tuu joulupukkia enää, että kun minäkään enää usko siihen. Aijaa. Että ne uskos aika kauan sitten ja minäkään enää usko siihen, niin ei se kyllä taidattu. Aijaa, voi vitsi. Okei. No me täällä Valmet Martat kovasti kyllä uskotaan joulupukkiin ja ootellaan joulupukkia tulevaksi, että saas nyt nähdä sitten miten käy. No toivotaan, että tulee ja tuo teille Valmet rekvisiittaa. Niin, aivan. Joo, kyllä. Joo. No mites haluatko sä lähettää jotain terveisiä Valmet Marttojen joulukalenterin katsojille? No totta kai kaikille ystäville ja tuttaville ja yhteistyökumppaneille ja ketkä vaan sunkin käy katsomassa teidän kalenteria ja syventyy näihin asioihin, niin ilman muuta kaikille oikein hyvää ja rauhallista joulua. No niin, sinne lähti terveiset perille. Kiitos sulle Pekka ja oikein hyvää joulun jatkoa. Kiitos samoin. Kiitos. Hyvä. Moi. No niin, seuraavana meillä on täällä linjoilla Jämsästä ilmastointi- ja peltityöpartasen Liisa Partanen. Oikein hyvää joulua. No, joulua. Mites siellä on Jämsässä jouluaatto sujunut? No, kiitos kysymästä. Mikäpä tässä? Normaalit kiireet niin kuin joka vuosi. Aina ne kiireet tulee vaan. Kyllä. Onko teillä joulupukki käynyt vai onko se vielä tulossa? No meidän talosta on kyllä joulupukki tehnyt ohituksen monta vuotta, kun on omat lapset niin isoja, mutta onneksi meitä aina kutsutaan tuonne siskon tytölle ja me nähdään siellä kyllä joulupukki sitten, että käydään itse vierailulla. No niin, sehän kuulostaa ihan kivalta. Mites tää ilmastointi- ja peltityö Partanen Oy on meidän Valmet Marttojen seinäkalenterin tämmönen yhteistyökumppani ja teillä on ensi vuonna, 2019 vuonna, niin te täytätte niinku oikein pyöreitä vuosia, niin onko totta, että te olette tosiaan näin vanha firma ja edelleen pyöritte siellä ja... No joo, kyllä, näin onnellisesti on käynyt, ei voi muuta sanoa, että kiitetään vaan kovasti asiakkaita ja viskaalit on ollut onnekkaita meille, että on saatu töitä tehdä näin monta vuotta. Mä tähän loppuun vielä kysyn, että haluaisitko sä lähettää jotain terveisiä, jouluterveisiä Valmet Marttojen joulukalenterin seuraajille? Jaa, no totta kai terveistä on aina mukavia lähettää ja tietenkin saarakin, että ei mitään mukavaa tulevaa vuotta ja hyvää joulua kaikille traktori-ihmisille ja ketkä tätä perinnettä pitää yllä, että ihan ei ole siinä mitään. No niin. Kaikki hyvää vaan. No niin, sinne lähti terveiset maailmalle. Ei muuta kuin kiitos paljon soitosta ja oikein hyvää joulun jatkoa teille sinne. No kiitoksia. No niin. Joo, moi. No Siltala Jönes, että oli Heinolasta. Huomenta. No huomenta. Mites siellä on jouluaatto sujunut? Mites, ihan hyvin tässä kiireitä pukkaa ja lunta hirveä määrä taas. Mutta ajattelin soitella tällä jouluaattoa aamuna. Kertoo Valmet Martoille ihan toivottaa jouluterveiset tällä nähnyttä. No niin, kiva, kiitos. Joo. Mites on tällä joku kuuma linja, niin ajattelin soitella. No niin, kiva juttu, kun soitit, joo. Mites sä oot kierrellyt koko kesän, tai oikeastaan koko vuoden näissä perinnetapahtumissa, niin Joo, miltä se nyt on? Joo, kaikissa tullut kehännyttyä.
No niin, aivan joo, mä oon kuullut vähän ja nähnytkin sua aina tuolla, mihinkä mä oon kerinnyt, niin kyllä melkein ootte aina ollut paikalla. Niin miltä se on niin kuin tuntunut semmoinen vuosi? Mä sanotaan, että ihan älyttömän mukava vuosi, että älyttömästi mukavia ja sellaisia rentoja ihmisiä, tosi kivoja ihmisiä paljon ja saattaa ehkä jopa tutustuakin joihinkin. Ja sanotaan näin, että varmaan yksi parhaimmista vuosista pitkään aikaa. No niin, joo. Oikein kiva porukka ja kivoja tilaisuuksia tapahtumia. Kyllä, kyllä, joo. No mitä mieltä oot valmeteista, huoltomiehen hommia, kun oot saanut myös paiskia tuossa aina noissa tapahtumissa? Niin se arvo, mitä vikaa on kuitenkaan, että ne on aika hyviä vettelyissä. Aivan. Suomalaista laatua. Niin, nimenomaan. Kyllä, kyllä. No miltäs Valmet Marttojen seura on tuntunut? No ne on kaikki tosi mukavia ja sellainen, että niin kuin iloisia ja mukavia ja sellaisia, niin kuin sanotaan näin, että mäkin tulen täysin tuntemattomana niin kuin pyörimään siihen, niin tuntuu, että olisi tuntunut niin kuin tyyliin pitemmänkin aikaa. Rentoa ja rehellistä porukkaa. Joo. Tykkään paljon. No niin, kiitos vaan. Aina kiva kuulla tämmöistä mukavaa palautetta. Joo. No mitäs jotain jouluterveisiä haluatko vielä lähettää? No, sanotaan kaikille, kenet nyt satun tuntemaan, niin mukavaa ja rauhallista joulua tässä Palmettipiirissä ja oikeastaan kaikille muillekin. Näin. Kuka nyt sattuu kuulemaan, niin oikein hyvää joulua. Noniin, sinne lähti terveiset maailmalle. Joo. Hei, kiitos Jani oikein paljon soitosta ja oikein hyvää joulun jatkoa sinne päin. Kiitos samoin. No niin, kiitos. Okay, moi moi. Moi. Huomenta. Mites siellä on jouluaatto? Onks kuusi jo pirtissä ja... Kyllä se alkaa olemaan jo. Kyllä se on jo haettuna. Tuossa on meidän pojalla on noita kuusi viljelmiä, niin siellä otettiin kaikista rumin kuusi, mitä oli. Joo. No, mites, onko siellä jotain jouluperinteitä? Kirkossa käydään. Joskus on jäänyt väliin, mutta pyritään siihen. Kirkossa käytiin ja haudalla käytiin. Semmoset ja perinteiset jouluruuat on kyllä aina käytössä. Aika käytetään. Se on tämmönen kysymys vielä olisi, että ootko sä ollut kilttinä tänä vuonna? Kyllä, oikein kilttinä. No sit se pukki varmaan tulee sinnekin käymään. Kiitos kauhean paljon. Joo. Ei meillä nyt muuta. Tässä tulee jo toisia puheluita, niin mennään. Kiitos. Joo. Minä annan teille aikaa enemmän. Kiitos. Moi moi. Moi moi. Hyvää joulua. Sitten tarvii aina tuossa kuumassa linjassa vähän selvitä tässä kiltteystilannettakin, kun ei sitä aina saa näistä oikein. Mitäköhän sä Anne tekee? Nyt meillä on täällä linjoilla Valtran huoltopalveluiden markkinointipäällikkö Jari Luoma-aho. Oikein hyvää joulua. No niin, hyvää joulua myös teille sinne. Kiitos. Kuinka siellä on jouluaatto sujunut? No ihan on jouluaatto mennyt näissä aika perinteisissä merkeissä, että tiettyjä rutiineja on tässä vuosien aikana tullut tähän jouluun liittyen. No niin, minkälaisia rutiineja teillä on? No tässä ihan kotosella tosiaan, niin siinä yleensä mennään sillä kaavalla, että siihen kuuluu Lumiukko-animaatiosarja ja sitten joulurauhan julistukset ja sen jälkeen sitten päästään jouluruokia nauttimaan. No niin, sehän kuulostaa hyvältä. Käykö teillä joulupukki? No, nyt ei ole käynyt tässä vähän aikaa ja ei varmaan nyt tule tänäänkään, että tämmöinen on nyt tilanne, että ne on sitten tontut tuonut, mitä on tuonut. Aha, okei, okay, joo, ei kerkeä ihan poiketa tupaa asti. Niin, joo. Kyllä. No mites, onks Suolahdessa tehas hiljentynyt jouluviettoon vai tehdäänkö siellä valtroja niin kuin tällai pyhinäkin? Kyllä tehas on, tehtaanväki on kyllä myös hiljentynyt joulunviettoon, että tässä tosiaan tämä jouluaatto ja joulupäivä ja sitten tapaninpäiväkin ollaan ihan
jouluvietossa, mutta sitten siinä torstai-perjantai kyllä tulee osa porukkaa ihan tuonne tehtaan puolelle, tullaan viimeistelemään traktorit, mitä on vielä luvattu tänä vuonna toimittaa. Ja sitten meidän huolta- ja varaosapuolella tietysti torstai-perjantai on ihan normaali työpäiviä, että meillä on jo kahdessa porossa mennään silloin, että osia ja huoltotukea kyllä sitten saadaan tarvittaessa. Kyllä, aivan, joo. Kerroppas nyt vielä meidän kuuntelijoille, että kuinka paljon sieltä lähtee näitä uusia raktoreita maailmalle vuodessa? No nyt tänä vuonna mennään siihen aika lailla, varmaan siihen 8000 kappaletta voi aika lähellä olla, mitä nyt Suolahden tehtaalta sitten toimitetaan ympäri maailman. Että wow. Siellä luokissa mennään. Joo, se on aika hieno määrä, kun ajatellaan kuitenkin niinku suomalainen firma ja sitten Suolahti, aika tämmönen pieni paikkakunta, niin varmaan aika iso tämmönen iso juttu Suolahden kokoiselle paikkakunnalle. Kyllä se tietysti on, että on iso tässä ja tietysti me nykyään ollaan osalta Äänekoskeen, niin tässä on myös tuo biotuotetehdas, mikä on tullut, niin sillä lailla tässä on nyt semmoinen hyvä pöhinä päällä tällä alueella ja Keski-Suomessa muutenkin. Että kyllä, aivan, joo. No mites, haluaisitko sä lähettää jotain terveisiä Valmet Marttojen kuuman linjan katsojille, seuraajille? Joo, totta kai. Kaikille Valmet Marttojen seuraajille joulunsat terveiset Suolahdesta myös. Ja miksei nyt sitten, jos kuulee muutkin Valmet ja Valtra-omistajat, niin oikein lämpöisiä ja rauhallista jouluaikaa kaikille. No niin, kiitos. Sinne lähti terveiset maailmalle. Kiitos oikein paljon soitosta ja oikein hyvää joulujatkoa sinne Suolahteenkin päin. Ja linjoilla täällä Järvihämeen osuuspankin johtaja Teemu Sarhemaa. Hyvää joulua, Teemu. Hyvää joulua vaan Valmet Martoille. Kiitos. Mites ehtiiks kiireinen pankinjohtaja rauhoittua joulunviettoa ollenkaan vai meneeks ihan töissä? Kyllä sitä nyt ollaan jo ehditty tässä rauhoittumaan ja viettämään joulua, että joulu on kuitenkin ihmisen parasta aikaa. No niinhän se on, joo. Mites, onks teillä jo joulupukki käynyt? Ei oo vielä käynyt pukki, että tossa lapset kyllä kovasti odottelee, että milloinkohan se pukki tulisi, mutta että ei oo vielä näkynyt, että saa nähdä, että onko tässä pankinjohtaja ollut ite kilttinä ollenkaan. No niin. Joo. No mut kai se nyt lapsille kuitenkin käy lahjoja tuomassa, vaikka johtaja itse olisi ollut vähän ei niin kauhean kiltti. No näinhän sitä sanotaan, että tytöstä polvi paranee, että kyllä ne on ollut ihan kittejä tyttöjä. No niin, hyvä, joo. Onks teillä muuten, miten jouluaatto mennyt, onks teillä jotain perinteitä, mitä teette lasten kanssa? Ei, ihan kiitos kysymästä, oikein hyvin on mennyt, että tässä ollaan aamulla syötiin joulupuuro, että nyt tässä sitten vaan rauhoitutaan ja ollaan sitten syöty ja nyt odotellaan pukin tuloa, että ihan mukavasti tässä ihan omalla porukalla kotona ollaan. No niin, joo, kyllä. Mites lähettekö huomenna aamulla joulukirkkoon? Kyllä mä luulen, että meiltä tällä kertaa kirkko jää kyllä välistä, että vaikka hieno perinne sekin olisi, mutta mä luulen, että me tuossa lasten kanssa pelaillaan pelejä, että mikäli joulupukki heille uusia pelejä mahdollisesti tuo, niin varmaan niitä pelaillaan ja vietetään ihan tämmöistä rauhallista aikaa kotona perheen kanssa. No niin, aivan, joo. Mites onks pankilla? Pankit on tietysti suljettuina näin joulunpyhinä, mutta onko siellä kovasti ollut joulutohinoita nyt ennen joulua? No joo, kyllä pankit on toki nyt suljettuna joulun aikaa ja vielä tapaninpäiväkin ja joulupäivä ollaan kiinni. Ihan mukavasti on kyllä väkeä ollut liikkeelle ja kyllähän aika moni varsinkin vanhempi väestöstä niin hakee isovanhemmat lapsille ja lastenlapsille niin ihan rahaa lahjojakin. Kyllähän meillä tuossa kassalla on ollut jonkin verran kiirettä ja toki sitten myös tämä vuodenvaihde näkyy sitten, että asuntokauppoja ja yrityslainoja ja muitakin on mennyt ihan mukavasti, että ihan puuha on riittänyt. Niin justiin, joo, hyvä juttu. No mites, haluaisitko sä lähettää terveisiä joulukalenterin seuraajille, katsojille? Joo, kiitoksia. Oikein hyvää joulua ja menestystä tulevalle vuodelle kaikille Valmet Marttojen ja muidenkin traktoreiden ystäville, että ei muuta kuin pitäkään koneet käynnissä. No niin, kiitos. Sinne lähti terveiset. Ei muuta kuin kuule, kiitos oikein paljon soitosta ja
hyvää joulunjatkoa sinne Vääksyyn. Kiitos paljon samoin. Joo, moi moi. Hei. No niin, katsotaan. No täällä on Valmet Martat. Hei. Joo, nyt minä olen pikkuisen paremmalla paikkaa. No niin. Kyllä tuolla liikenteessä ei siitä tuu mitään. No niin, siellä on jouluruuhkat alkanut jo. Kyllä näkyy. Joo, no mitäs tota jouluaatto on alkanut oikein siellä päin? Muuta kuin liikenne. Kiitos, kyllä mä oikein hyvin on alkanut jouluaattoja. No niin, joo. Minkälaisia perinteitä teillä on siellä ollut aina? No, aamulla kun elämme, niin laitetaan linnulle lyhteet ja elukolle käydään antamassa hyvät sapuskat ja sitten laitetaan sauna lämpiämähän ja ennen sitten kuunnellaan joulurauha ja sitten sen jälkeen lähdemme saunaan. No niin, siinähän onkin sitten ihan koko jouluaatolle hommaa tekemistä. Mites milloin viimeksi olette käyttänyt noita koneita, että onko ne nyt sitten joululomalla nyt tätä jouluaaton vai? Onko? No kyllä nyt aika hyvin on jätetty joulurauhaan nekin, jotta vietetään sellainen leppoisa ja hyvä joulu kaikin puolin. Koneet saavat rauhas ja ihmisillä kans rauha ja hyvä tahto. Juuri näin. Moi, että haluaisitko sä lähettää jotain terveisiä vielä Marttojen kuuman linjan kuuntelijoille ja katselijoille? Ei oo, lähetetään kaikille alan harrastajille ja kaikille tutulle ja ystäville hyvän joulun toivotus. Kiitoksia kovasti. Me päästetään teidät nyt sitten joulun viettoon, niin hyvää joulua sinne kaikille. Samoin kaikille hyvää joulua ja kiitos. Kiitos paljon, moi moi. No niin, kukas siellä? Siellä on seuraava soittaja. Kukas siellä? Enseli Kalle täältä Hämeenlinnasta, päivää. No päivää. Mites siellä on joulu lähtenyt käyntiin? Hyvinhän se tässä töitä painaissa. Aha, okei. Okay. Ootsä mitäs hommia sä oot tekemässä sitten? Lumia aureamassa. Okei, okay, kun joo, mä siis ajattelin, että joulupukit on vaan niin kuin töissä ja kiireisinä jouluaattona, mutta on niitä muitakin ahkeria sitten. Voi vitsi. No, onko sulla sitten mitä, meneekö koko päivä siinä vai pääsetkö kenties sitten joulukuusta koristelemaan vai onko se jo koristeltu ja vai mitenkä? Kyllä kuusi on vielä mettässä ja koko yötä myöten painetaan tässä lumia. Okei. Okay. Eli sulla ei sitten sellaista varsinaista jouluperinnettä ole muu kuin työnteko? Ei. Okei, no millä sä nyt sitten aurailet? Millä laitteella? 680 Fiat. Okei. No mikä sun valmetilanne nyt tällä hetkellä sitten on? Ei ole omia, mutta tossa on yhden yhdistyksen koneita, on Valmetin vetureita. Niitä tulee laiteltua. Aivan, sut muistetaankin tästä Valmet Marttojen kisasta. Ja siinähän sä olet just veturin kyydissä, eiks vaan? No niin, joo. No kehuppas pikkasen noita valmettajia tässä samaa syssyynä joulun kunniaksi, että mitä oot tykännyt? Toista koko pätki. Ah, pätki. Okei, okay, kuuluuko? Nyt kuuluu Noniin. Jotenkin taas. Mä ajattelin, että oliks tää nyt tarkoituksella, kun mitäs kaikkea hyviä juttuja niistä löytyy? No, sanotaan näin, että jokaisesta löytyy eri kone. Yhdessäkään ei ole samaa moottoria niissä vetureissa. Ja siellä löytyy Fortson Majorin konetta ja löytyy Internationaalia ja kaiken näköistä, mutta vaihelaatikot on sitten Valmetin omaa tekelettä ja kaikki muukin. Okei. Voi vitsi. No mutta noista sun pitäisi ihan kirjoittaa joskus enemmän vaikka Valmet-viestiä, jäsenlehteä tai jotakin, koska ne on vähän tuollaisia erikoisempia tapauksia. Kyllä sitä voisi. Tuossa meidän on sitten, no itse asiassa nyt oli juurikin, ajettiin viime viikonloppuna. Ajettiin tuossa noin tällaista niin sanottua joulupukin junaa, niin
Siellä oli toista junaa veti Valmetti. No niin. 40-luvun loppupuolen Valmetti. Voi vitsi. Missä oli sitten Valmet Skandiaverkkelin 440D. Muistaakseni on koneen tyyppinumero 16-litrainen suora nelonen. Antaa sellaisen 100 hevosvoimaa ja maksimikierrokset on 1000 kierrosta minuutissa. No just. Tuosta pitäisi ihan joskus haastatella sua vähän pidemmänkin kaavan kautta. Siitä saisi no, tervetuloa kattoonkin, että kyllä voi haastatella ja voi tulla koneiden viereen tuonne Jokioisille. No hei, kiitos. Täytyy kuule ensi vuonna. Sitten kun nämä joulukiireet ja uuden vuoden kiireet helpottaa, niin, niin pitäisi miettiä, jos me päästäisiin joskus käymään siellä päin, niin tutustumassa. Mut hei. Siellä niitä on koneita, että niitä on onko niitä nyt niitä pienempiä vetureita on jäljellä 7 kappaletta ja 6 kappaletta niistä on siellä. Niin justiinsa. Yksi on Ylöjärvellä, mutta loput on tuolla Jokioisilla. Niistä on niitä isompia on jäljellä 4 kappaletta, josta niistä 3 kappaletta on tuolla Jokioisissa. Niin just, että aika vähän enää jäljellä. No ei, niitä isompia on jäänyt 10 kappaletta Suomeen hylkäyksinä sotakorvauksista ja sitten pienempiä on ollut 14 kappaletta tehty. Aivan. Ja niistä puolet on jäljellä. Niin. No mut hienoa, että ne on säilynyt kuitenkin. Ja sitten, että joulupukkikin on päässyt niillä ajelee. Kyllä. Joo. Mut hei, jos me päästetään sut jatkaa niitä sun töitä. Mut haluaisitko sä ensin kertoa vielä terveisiä kaikille katsojille ja kuuntelijoille? Jotakin jouluaattoisia terveisiä, kenties. Eipä mulla oikeastaan muuta kuin, että älkää liukastuko ja pysykää poissa ojista. No niin, tää oli hyvä joulutervehdys. Mut hei, kaikesta huolimatta hauskaa ja mukavaa ja työntäyteistä joulua ja palaillaan taas. Hyvä, kiitti. Moi. Joo,